No niin, tässä on tämmönen hauska juttu meneillään, kun mehän täällä ostetaan aina kaikki veet kaupasta ja sitten tuolla salillakin on yhtä tiettyä merkkiä. Niin ollaan sitten koettu, että tämä merkki on hyvä, että ollaan käytetty ja juotu, niin sitten tää eräs henkilö laittoi mulle viestiä, että jos hän lähettäisi meille vähän vettä. Sitten mä ajattelin, no mikäpä ettei. Ei ollut mitään tietoa siitä, että paljonko tätä vettä tulee. Että tuleeko niinku sillain pari pulloa vai heti useampi. Niin nyt on sitten vettä. Hello, I'm Dr. Mubashra from the Good Doctor by NASCO. We are providing you today the glutathione. This is an antioxidant injection. It will give you immunity and it will give glow to your skin, nails and hair, all the things. Thank you. And can you tell something about what else you do? Besides the glutathione, we are giving other services like NAD. It is an energy booster drip. We are giving multivitamins, IV therapies, doctor at home, IV labs if you want to do, if you want to go for IV drips, labs, anything you want, we are providing. Joo, täällä valmistaudutaan tämmöiseen IV-droppiin, eli vitamiineja tiputetaan suoraan tonne suoneen. Maybe the stevia is a bit better than the stevia sweetener. It's not artificial. Stevia. It's good. I see you don't even know. It's You say very trendy. everybody use stevia sweetener, and you are stevia. I was going to the Google what is it? We are fixing ourselves like inside and outside. Yeah. Yeah, you know my And next something. outside. Which massage you are going to do? Pious therapy. Okay, now we are ready. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Se on Sundaak ja täällä ollaan matkalla lääkärin tarkastukseen. Me oikein tiedä, että mitä kaikkea ne meille tekee. Jotakin röntgenkuvaa, verikoetta. Ja tämä sitten takaa sen, että näiden tarkastusten jälkeen Pikkusen kato toi toinenkin tossa. Täällä on hienoja autoja. Niin tämän jälkeen sitten me ollaan kaikki viralliset asiat ja systeemit tehty, että me saadaan sitten nämä meidän, mikä se on oikealta nimeltään? Emirates ID, eli suomeksi sanottuna Emiratesin henkilöllisyystodistukset, minkä avulla me saadaan sitten pankkitilit sun muut auki ja puhelinliittymät ja tämän tämmöiset vuokrasopimukset ja kaikki niin perusarkeen ja elämiseen liittyvät niin asiat tehtyä, kun nämä haluaa tällainen asiat tehdä vähän eri tavalla, että joudutaan niin tsekkaa muun muassa sitten niin noi kaikki lääkäritarkastukset, että tänne ei tule ketään ihmisiä, kenellä on jotain tarttuvia tauteja tai jotain muita vastaavia hommia ja sitten noi verinäytteet ja Että meidät jotkut sanoo tunnistetaan. tässä silmien skannaukset sun muut vastaavat, niin se, että jokainen tietää ihan tasan tarkkaan, että ketä tänne tulee, että ei ole sellainen, niin kuin, sellainen meininki kuin monessa maassa, että ei mitään muuta kuin astelet sisään vaan. Niin. Lompsista vaan. Niin tää käydään nyt hoitaa alta poissa ja tänään on tosiaan lepopäivä treenistä. Iltapäivästä on sitten hierontaa ja katsotaan mitä kaikkia muuta mukavaa me tälle päivää keksitään. Mutta tää on nyt tämmönen eka juttu tälle aamua. Nyt kun mennään tällaiseen viralliseen virastoon, niin totta kai kunnioitamme tätä kulttuuria ja kaikkia. Ja meillä on pitkää paitaa päällä, pitkää housua päällä. Ei saa näkyä olkapaita, ei saa näkyä miehillä esimerkiksi polvia, niin pukeudutaan niin kuin täytyy ja niin kuin pitää. Joo, ei siinä ole kauheasti siinä ei ole nokan koputtamista, että Ei. totta kai se jos se sama asia olisi tuolla jossain missä tahansa, onhan monessa maassa erinäisiä, ei me Taimaassakaan päästä buddha-patsaalla ilman semmosia asiaan kuuluvia vaatteita, että niiden vuokraa sitten. Kyllä, että maassa maan tavalla ja näillä mennään. Nah,
Täällä on miesten alue ja naisten alue. Vilkuta mulle. Joo, täällä nyt odotellaan sitten, että päästään tonne lekurin tarkastukseen. Täällä me seilaillaan Villen kanssa niinku erikseen. Nyt otettiin molemmilta verinäytteet ja mä en tiedä mikähän toi ruumu on nyt, missä toi Ville ilmeisesti on. En tiedä. Mutta sinne olen minä myös kohta menossa. Ehkä. Aha. Mikä se oli? Aha, okei. Okay. Älä tuu tänne naisten alueelle. No niin, toinen potilas uunista ulos. Kysy vain, onko sinulla nännikorot? Ai niin joo. Ei sanonut. That's okay. Ei pitänyt ottaa pois. Okei, mun piti ottaa nää necklaces. Ei mitään pois. Nyt ollaan tää kiikka käyty. Ja siis oli niinku todella näppärä homma. Nyt ollaan kävästy sitten terveystarkastuksessa ja niin kuin tuossa kerrottiin mitä meille tehtiin ja nyt ollaan sitten matkalla takaisin asunnolle. Vitsi näitä skoottereita kun ne rällää tällä menemään. On vähän uhkarohkeita kavereita. Niin käytiin tuolla Al-Sarja-alueella. Täytyy kyllä sanoa, että oli kyllä niin erilainen toi alue, mitä me tuolla asutaan. Ja, niin. Paljon sellainen, mitenköhän se nyt sanois. No, ei todellakaan länsimaalainen. Toihan oli tosi länsimaalainen sitten taas niin toi puoli Dubaista, missä ollaan. Niin jo. Mä sanoin Ville, että tuli mieleen ehkä vähän sellainen jotenkin Turkki, Istanbuli. Ja joo, se oli vähän semmonen pikkusen niin kuin Istanbulikin on niin hemmetin iso paikka. Niin. Semmonen vähän niin ränsistynyt tietyiltä osin ja sitten semmoinen, että täällä ei esimerkiksi englannin kieltä juurikaan ole missään. Että kaikki lukee arabiaksi. Kyllä. Kaikki lukee arabiaksi, ei ole paljon muuta kieltä. Ja rakennukset ei ole semmosia kovin hävinnäköisiä. Että oli ihan mielenkiintoinen käydä kanssa näkemässä vähän muita maisemia. Elikkä nyt sitten muutamia päiviä tässä ootellaan niitä meidän henkkareita. Niin, sitten myös... taikka emme vielä tiedä saammeko niitä henkkareita vai onko meissä joku tuberkuloosi, ettei me päästä tänne ollenkaan. Niin. Mutta joo, oliko se nyt 5-10 päivää, mutta tuossa joku puhet on saanut pariinkin päivää niin hommat eteenpäin, niin sit tosiaan niin se on sit niinku se. Mutta yksi asia mikä ehkä yllätti, niin se, että miten nopeasti toi homma oikeesti tapahtui. Joo. Että ei mitään odotteluja tarvinnut venttailla eikä oikeastaan niinku puhuakaan yhtään mitään. Et homma toimi näppärästi, ne teki mitä piti ja that's it. Sitten me oltiin vähän Villen kanssa, että nytkö tää on niinku ohi. Yksi henkilö ohjasi huoneesta toiseen ja niissä tehtiin sitten erinäiset toimenpiteet. Ei tarvittanut kauheasti seikkailla ja miettiä mihin mennään. Ei. Se oli hyvä. Se oli hyvä käynti. Ollaan ehkä kuultu vähän semmoista niinku, että olisi jotenkin hirveän vaikea, monimutkainen ja varatkaa aikaa ja dapadabaduu, niin ei kyllä ollut yhtään semmoista. Tosi näppärästi meni. Mutta on ehkä ollut tämän prosessin kaikista niin aikaa vievin vaihe tää visa-asia. Residenssivisa-homma. Tässä on mennyt niin kuin, varmaan pallotellessa varmaan jostain heinäkuusta asti. Niin jo. Mutta on tää nyt sellainen puolen vuoden prosessi kuitenkin niin heittämällä sellainen. Tietty olisi se varmaan voinut nopeamminkin tehdä, mutta se, että mä oon tehnyt sen tässä silloin, taikka me olemme tehneet sen silloin niin oman aikataulun puitteissa. Mutta jos siihen nyt olisi ihan niin jokapäiväisen energiaa ja kaikki suunnan, niin ehkä se olisi nopeampaa voinut hoitua, mutta on siinä monta steppiä. Mutta en sitten tiedä, kun meilläkin oli semmoisia, että me jouduttiin odottaa vastausta sieltä, odotettiin vastausta täältä, niin se, että... Niin, se on. Ja sitten kun tehtiin vielä niin 2 ihmiselle yhtä aikaa se, niin että ehkä mekin oltiin aika paljon niin muiden varassa tietyllä tapaa, mitä mennään vielä suoraan pitää. Joo, eihän ne oo siis... Niin, sitten eri asia, että jos sulla olisi kysymys, sä saat vastauksen siihen nyt, sitten pääsis koko ajan niin sitä hommaa tekee eteenpäin ja vastauksia, mutta sitten kun meille tuli välillä sellaisia kysymyksiä, että joutui vaikka viikonkin odottaa, että sai vastauksen siihen, että sillä tavalla semmoinen pitkä prosessi niin sanotusti. Mutta voin sanoa, että kyllä on saatana vörtti. No kyllä pitäisi olla vörtti. Kyllä. Ei siitä niinku
ihan kauheasti Ei tarvitse perustella hirveästi. Ei. Ja nyt on väärä kaista nää vähän täällä näin. Mutta homma hoituu. Eihän tää nyt siis ihan, jos vertaa vaikka Texasin liikenteeseen, niin kaistoja täällä on saman verran kyllä mitä Texasissa on, mutta ei tää nyt ihan yhtä joutuisa tää liikenne ole. Mutta toimii, ei mitään valittamista. Ja se, että kannattaako Dubaihin ottaa oma auto, niin meidän tällä niin kuin menemisellä ja tulemisella niin ehdottomasti kyllä tämä ihan maasta meille. No. Vaikka ei meilläkään ole se, että kun salille mennään, salille tullaan ja kauppahommat tapahtuu oikeastaan tuolla niin kuin verkossa, mutta on se vaan hyvä olla. Villellä täällä sormet syyhyää, koska kattokaapa tätä. Dubaissa on yhtäkkiä joulu ja joulutorttuja. Kato mikä... Mä sanoin Villelle, että mähän siis torttuja syö, enkä tortuista tykkää, mutta siitä huolimatta tortuissa pitää olla helvetin paljon täytettä. Ja meidän tekijä on näihin osannut kyllä laittaa just eikä melkein. Mitä sanot? Kyllä, hyvältä näyttää. Ei muuta kuin häntä kohta. Kyllä. Saat kyllä maistaa. Suomalaisen tekemät. Kyllä. Mistäs päin sä tän oikein pongasit tän? En mä kerro. Onko hyvä? On just semmonen, mikä pitää olla. Aivan 6/5. Ilme varmaan kertoo kaiken. Oli kyllä hyvä. Ei tarvitse sanoa mitään. Joo. Kyllä meni jatkoon. Ihan täydellinen. Kyllä meillä on ollut nyt Minna ollut meillä helvetin hyvä leipuri. Minnalle kyllä 6/5 pisteet on hyvä. Kyllä. Koska joku ei vaan saatana osaa torttua tehdä. Se voi olla myös aivan helvetin. Ei, ja sitten tän pitää olla semmonen rapsakka. Tai joskus on semmonen, ehkä... Ei saa olla liian löllykkä. Ei, ja hilloa täytyy olla paljon. No, sitten kyllä. Tässä on nyt kaikki on 6/5. Voisi jopa luulla, että mun äitin tekemiä. Oho. Se on jo niin iso asia. Kyllä. Hyvä. Ja Minnaltahan sai kaikkia muutakin tilattua, kaikkia suomiherkkuja ja kakkua ja Karjalan piirakkaa. Mä saataisiin tilattua oikein niin perunalaatikkoa, laatikkoa, Minna. Minnako duunaa? Juu, Minna laittaa. Pitää ottaa varmaan Minnaan linkkiä, missä lähdetään joulua uudelleen. Nyt meni Minna kyllä jatkoon. No niin, me ollaan menossa salille ja mitäs meillä täällä laatikossa on? Niin kun me tilattiin niitä joulutorttuja, niin viemme muutamalle ystävälle testiin joulutortut. Tuskinpa ovat maistaneet ikinä. Ei varmaan ole maistanut joo. Tää kaveri on Filippiineiltä ja toinen on Briteistä, josta olisi kotti nyt tuolla on, mutta britti on saattanut kyllä ehkä maistaa, mutta Louis ei varmaan ole kyllä maistanut. Ei varmaan kyllä ihmeessä mitään. Filippiinin kaveri on takuulla yllättynyt. Hello. Okay. I bring this to the shop. You can share the one. Yeah. It's a plum jam. Yeah. It's very good. You will try to Yeah, traditional Christmas treat. Do you want us to taste this? Take one away then. Go out on a train. Yeah. Appreciate that. Thank you. Thank you. And it's made in here in Dubai by Finnish woman. Do you like it? It's very good. It's very good. Yeah. First time I taste this one. Yeah. It's very good. I love it. What is the powder? It's The plum. brown one. Yeah, plum jam. Yeah. This one? Yeah. You can put kind of, different flavor of jam into it, but this one is the traditional one. Ah, I see. Yeah. It's always like, it's traditional Christmas treat. You always have this in Christmas. So in Christmas? In Christmas time, yeah. Not like basically only in Christmas. Ah, okay. Yeah, that's one of the reasons why it tastes so great. You get it like only once a year. Oh, I see. It's based on the thing that you get it like really rarely, like once in a year. You made this? No, it's no. She haven't made it. We ordered. Paula, you ordered it's ordered through the Facebook. Some Finnish woman live in Dubai. Yeah, we ordered them yesterday.
Very good. Thank you so much. You're welcome, you're welcome. Täällä lähtee selkäreeni. Pornstar Martini. No niin, taas on yksi reeni takana päin ja täytyy kyllä sanoa, että meillä on täällä ihan super hyvät puitteet treenata, kehittyä, elää ja olla. Ja tää kuntosali, missä käydään, niin tää on juuri tänne avattu. Ja toki on vielä kesken, että oliko se nyt 30 laitetta vielä, mitkä on tulossa noin niinku about-jarallaan. Mutta se, että kaikki laitteet on tonne valittu tietyin perustein, että ne on niinku oikeasti testattu, kokeiltu, etitty niin kuin, miten se sanotaan? Ne on etitty niin helmet. Ne on handpicked. Kyllä. Siis siellä on periaatteessa oikeastaan laitteet, mitä siellä on, niin siellä on Nautilusta, Hammerstrengthia, Panattaa, Cypexia. Siinä on ehkä ne pääbrändit. Sitten on jokuisia niin kuin yksittäisiä valittuja paloja joltain muilta brändeiltä, mutta niin kuin käytännössä oikeastaan noilta valmistajilta niin kuin ne parhaimmat biisit. Kyllä. Ja, tai siis niin kuin, no meidän käyttökokemukseen ja meidän niin kuin tarpeisiin parhaimmat biisit. Joo, ja toikinhan se, että kuka sanoo, että mikä on paras sali, mutta niin kuin meidän tilanne huomioon ottaen, se mitkä laitteet sopii meille, meidän välityksille, liikeradoille, ihan kaikille, niin toi on heittämällä paras sali niin kuin kokonaisuutta ajatellen ja niin kuin tähän meidän tilanteeseen. Et siellä on laitteet, mitkä sopii meille, on meille tosi hyviä. Sillä on oikeastaan ainuttakaan laitetta, mikä olisi semmoinen niin kuin ei hyvä tai epäsopiva. Ja Joo. sitten, no sano vaan. Ja sitten tietty se, mikä myös totta kai niin ratkaisee sillain niin salissa niin väkisinkin on niin semmoinen yleinen siisteys ja Kyllä. sellainen, tiedätkö, että tuolla on paikat, tuolla on niin puhdasta, siellä huolehditaan niistä mestosta, siellä ei ole semmosia asioita, mitä salilla ei kuulu olla, että sä... Ei oo roskaa, ei oo nuuskapusseja, ei oo likasta, ei oo pölystä. Ei, ja sitten ei ole mitään semmosia, että se on esimerkiksi ängetty niin totaalisen täyteen, että kun sä pikkusenkin siirrät jalkaasi johonkin, niin sä lyöt polven johonkin toiseen laitteeseen tai pää johonkin ja joudut puikkelemaan niin kuin muut tekee, koska semmosiakin saleja on. Joo. Että on tilaa treenata, on tilaa kulkea. Sitten se, että se on niinku hyvä tunnelma, että se ei oo kylmä eikä kolokko, eikä on niinku... Siellä on hyvä ilmastointi, se on just säädetty sillä tavalla, että siellä ei ole liian kuuma, siellä ei ole liian kylmä. Niin tuolla on niinku kaikki tämmöiset pienetkin asiat huomioitu. Ja sitten niinku musiikki, hyvällä volyymilla soi, hyvää musiikkia, ihan superhyvää musiikkia. Ja se yhteinen ilmapiiri, mikä meillä tuolla on, niin se on ihan mahtava. Se, että tulee tuolla, niin kun nähdään uusia ihmisiä, niin aina siellä ollaan kättäpäivää heittämässä ja morottamassa ja jeesimässä. Ja Ja sitten kun toi sali on, toi on tehty kehonrakennusmielessä toi sali. On siis IFBB Pro porukkaa eri lajeista, siellä on olympiabikiniä ja wellnessia ja kehonrakennusmiestä ja vaikka mitä, että kaikki on löytänyt sillä tavalla oman mestansa tosta, koska tuo pystyy tekemään sen treenin. Tuo on just sellainen paikka, että sä meet tonne, sä treenaat. Kun sä meet sinne, siellä on vastassa hyvä porukka, hyvä fiilis, sä saat siitä sun on hieno hypätä sen treenin kimppuun. Sä teet kovan treenin, istahat alas, juot palkkarit, lähdet pois. Työ on tehty. Työ tehty, homma suoritettu 100% fokuksella. Kukaan ei tuu sua kesken treenin häiriköimään niin sanotusti, koska ne tietää se, mitä siellä jokainen tekee. Joo, ja sitten se, että siellä on omaa rauha treenata, että kukaan ei katso siellä tai ihmettele, jos sä ärähät tai murahat. Lamborghini! Että kukaan ei siellä kiinnitä huomiota tavallaan sinuun, vaan kaikki saa siellä sen työskentelyn rauhan. Niin se, että porukka, ketä tuolla on, niin tietää, mitä siellä tehdään ja arvostetaan, kunnioitetaan toisia, niin tuolla on tosi hyvä olla.